Joo, no niin, tervetuloa taas tällä kertaa tänne Pelotonin matkassa podin pariin ja nyt ollaan saatu arvovaltaista vierasta taas kerran lauteelle. Hyvä ystävä ja kova pyörämies Vladislav Makokon. Ja tänään on aiheena aika paljon aiheita. Lähinnä Vladi saa kertoa omasta urastaan, miten Ukrainassa on kasvettu ja tultu Suomeen ja siitä prosessista, ja sitten puhutaan gravel-pyöräilystä ja vähän meidän yhteisistä matkoista ja mitä ollaan tehty ja muuta, mutta taas niin pidemmittä puheitta annetaan vieraan kertoa, kuka hän on, ja lyhyt esittely, niin puheenvuoro Suomen mestarille. No niin, terve kaikille ja tosiaan, että mun nimi on Vladislav Makokon ja Vladiksi kutsutaan ja 29-vuotias. No pääosin kyllä niin kuin maantiepyöräilijä, mutta kyllä niin kuin viime aikoina kyllä niin kuin gravel-pyöräily, voisi sanoa näin, että maistui enemmän kuin maantiepyöräily. Joo, eipä tässä on asunut, tai 2012 olen muuttunut Suomeen, eli kyllä tässä jo niin 13 vuotta on tullut täyteen. Ja eipä tässä, että pyöräily on aloittanut 12-vuotiaana. Että onhan siinä jo niin 18 vuotta on oltu pyöräilyn kanssa parissa. Joskus välillä on ollut vähän enemmän taukoa, tai siis voiko sitä on tauoksi, mutta silloin kun tuli muutto, niin ei ainakaan ollut semmoista aktiivista kilpailua, että enemmän on ollut semmoista niin kuin ajelua. Mutta eipä se, onhan tämä niin kuin omanlainen laji ja onhan se omalla tavalla hienoa. Tietenkin, että monihan kyselee, että tuleeko jo korvista ulos tai omalla tavalla pyöräily, niin kyllä se omanlaista, että pitää löytää omanlaista tasapainoa, niin kyllä välillä tulee sellaiset hetket, mutta kyllä se taas pienen levon jälkeen tuntuu, että haluaa tehdä niin kuin paluu. Ja sitten niin kuin, ei vuodelta varsinaisesti ei ole niin kuin semmoista samanlaista niin kuin semmoista kilpailuintoa enää niin kuin maantiellä, koska no puhutaan joskus tuossa myöhemmin, mutta kyllä se maantiepyöräily on muuttunut ihan radikaalisesti viimeisen vuosien aikana ja niin sen takia tuo gravelli on ollut itsellä semmoinen enemmän semmoista niin sanotusti tempomaista ajamista ja onhan siinäkin omanlaista taktikointia, mutta kyllä se on taas semmoinen, että mikä itse viehättää enemmän tällä hetkellä. Kyllä, ja se mikä ehkä jäi mainitsematta, niin eikö maantieltä kuitenkin löydy Suomen mestaruudet nyt käytännössä niin kuin aikaa, josta maantieltä ja sitten vielä korttelistakin, et eipä siellä hirveästi ainakaan Suomen mittakaavassa ole enää teikäläiselle sinänsä voitettavaa, että se on myös ihan ymmärrettävää, että panostusta on gravel-puolelle. Joo, kyllä siis maantiellä nyt on tullut käytännössä Suomen mestaruudet ja että olihan se niinku joukkojen aikaa jo on ollut, no se ei ole mitenkään henkilökohtainen, mutta Niin, Suomen mestaruus, niistä on tullut neljä Suomen mestaruutta silloin Giffin joukkojen kanssa ja sitten niinku kortteli Suomen mestaruus kotiradalla Oulussa ja sitten tietenkin niinku aikaa ei ole pitkään on ollut niin siellä välillä on niin puumitalin kanssa, välillä niin podiumilla ja koko ajan on siellä kärkikähinoissa niin top 6 aina on ollut ja aika monesti siellä top 4, mutta kyllä 2023 silloin tuli niin sanotusti vähän niin ensimmäinen henkilökohtainen semmoinen Suomen mestaruus niin aikaa joissa ja sitten tänä vuonna niin se maantie. Ja olen edustanut myös Suomen niin
EM-kisoissa ja muissakin niin maajoukkueen kanssa reissulla tai reissussa on oltu monesti kierretty Eurooppaa. Kyllä. Joo, on ollut yhteisiä reissuja ja teikäläinen nyt on vähän enemmän vielä päässyt maajoukkueen kanssa kiertää ja muuta, mutta voidaan niihin palata kohta, mutta otetaan tähän alkuun taas tutut lämmittelykysymykset vieraille, niin nyt saat kertoa, että mikä on kaikista tärkein asia, mikä lähtee aina mukaan lenkille. Yksi juttu. Lenkille tai reeneihin, mutta ehkä lenkille tässä kohtaa. No, kyllä mä sanoisin, että urheilujuoma. Se on ollut semmoinen, että ilman sitä ei oikein kantapään kautta opittu, että kyllä se pitäisi olla hyvä. Aina juoma pitää olla mukana. Kyllä. Energiatasoista täytyy huolehtia. No sitten merkki tai brändi, mikä on teikäläiselle niin kuin lähellä sydäntä tai sellainen unelmabrändi, minkä kanssa haluaisit tehdä yhteistyötä. Voi myös nimetä parhaan pyörämerkin, jos ei nyt tule mitään mieleen, mutta sellainen, niin kuin, että jos maailmasta saisi ihan minkä vaan brändin valita, niin mikä olisi yhteistyökuvio? En mä tiedä, se varmaan se brändi ei liitty millään tavalla pyöräilyyn, mutta... Se voi olla, ei tarvi liittyä. No, kyllä mä oon hyvin pitkällä aika Porsche-mies, niin sinne mennään. No, ei huono. Mä arvelin, että tästä tulee jotain autoihin liittyvää kyllä. Joo. No sitten näitä meillä on yhteisiä takana niin monta, että tähän melkein pystyisi kertoa jo, mutta kerrot itse asiassa molemmat nyt, kun ollaan aiheen parissa, niin Coffee Ride-tilaus tai sitten tämmöinen cheat meal, niin kerro molemmat, mitä lähtee. Pitääkö sanoa paikka vai mitä lähtee? No voi, jos tarvii parasta porkkanakakkua hakea, niin mäkin ehkä tiedän paikan, mutta saat nimetä kyllä ihan, jos haluat. Joo, mikä se sen nimi on siellä kaupassa, se porkkanakakkumesta? Niin, eikö se, mikä se on? Se Simons, Edmonds, mikä se on? Simons. Joo. On kyllä hyvä porkkanakakkupaikka, mutta on niitä kyllä niitä kahvilareissuja, mitä on ollut hienoja kaikkia ja mitä on käytetty, mutta kyllä se on, kyllä sanotaan näin, että on niitä paljon siellä just jossakin rannikolla siellä Espanjan tai sitten Etelä-Ranskan rannikolla. Siellä on niitä hienoja paikkoja. Kyllä. Mikä on sitten teikäläisen valinta tai lemppari tuollainen cheat meal tai cheat meal, en tiedä onko se oikea termi, mutta kumminkin jos jotain herkutellaan, niin mikä on tai lempiruoka? No, lempiruoka kyllä mennään vanhalla perinteisellä jollakin semmoisia voiperunat ja sitten hirven tai poron käristystä. Toi on kyllä kova. Joo, no sitten 2 jäljellä, niin kysytään nyt sitten, että kuka on Vladin urheilija esikuva tai maailman paras urheilija, mutta ehkä semmoinen idoli pitäisi tähän kaivaa, niin kuka on? No, pyöräilyn parista jos katsoo, niin kyllä se varmaan Van der Poel. Se on semmoinen joka herättää tunteita. Kyllä. Ja kyllä se onhan se aikana ollut tai on vieläkin semmoinen kova, mutta se taas, että lahjakas, mutta se kuitenkin, että kyllä näkee, kun sekin kärsii. Kyllä, joo, ja siis niin monipuolinen, että sitä ei välttämättä ihmiset aina tajuukaan, vaikka paljon seuraisikin pyöräilyä. Joo, miten vahva ja monipuolinen kuski, kyllä. No viimeisenä sitten, niin missä tai miten sä palaudut parhaiten? Jaa. Muuta kuin nukkumalla. No nukkuminen on varmaan semmoinen paras semmoinen ja sitten
nukkuminen ja viileä asunto. Se on kyllä niinku semmoinen cheat code, sillä palautuu parhaiten. Mutta kyllä mä sanoisin, että kuitenkin semmoinen niinku viileä kesäala-asunto. Tai semmoinen, niinku, että pimeä viileä, niin se on just kiva. Eli ruumishuone. Kyllä suoraan vetojen jälkeen voi kurvata sinne. Niin. Joo, kyllä se on tärkeä osa tätä urheilua ja urheilijana kehittymistä ja eteenpäin menemistä, se palautuminen. Mutta joo, se ei ole nyt tämän päivän pääaihe, vaan pääaiheena on lähinnä Vladi ja sitten sitä kautta nämä retket ja gravelpyöräilyt ja muut. Mutta niin, jos mennään sinne alkuaikoihin ja siihen, minkälaista on ollut aloittaa se pyöräily tai miten sä oot edes päätynyt niin kuin lajin pariin Ukrainassa ja sitten se tulo Suomeen ja muutto siitä, niin miten se on, niin kuin kerrot omin sanoin totta kai, ja nyt että kuuntelijat ja katsojat pääsee vähän varmasti kiinnostaa se, että miten sieltä tullaan ja miten Suomessa pääsee aloittamaan pyöräilyt ja muut, niin miten se on sulla mennyt, niin sana on vapaa. No, jos aloittaa siitä, että mitä on eksynyt niin kuin pyöräilyn pariin, niin että kyllä se niin kuin, vaikka mä silloin niin kuin, no siis tuli kyllä paljon ajettua muutenkin pyörällä, niin kuin, varsinkin ne kaikki niin kuin päivät ja pienestä asti ja se on varmaan niin kuin ollut semmoinen yleisin niin kuin just, että kesäaamuja, kun Ukrainassa on yleensä kesälomaa, se on 3,5 kuukautta ja se on hyvin pitkä se kesäloma. Se on ollut itselle vähän hyvin omituinen, mitä se on Suomessa. 2,5 kuukautta tai pahimmassa tapauksessa vain 2 kuukautta. Mutta joo, 3,5 ja sitten kuukautta se kestää ja sitten kyllä siihen niin tullaan aina tutuksi, että pyörällä ajetaan niin paljon ja niin aamusta ilta ja kaikki ne järvi ja kaikki ne retket ja kaikki partioretket ja kaikki pyörällä aina liikuttu. Mutta sitten niin pienestä asti mä oon niin harrastanut niin nyrkeilyä ja sitten on siellä niin ollut rinnalla myös niin urheilutanssia. Mä oon harrastanut niin silloin niin koulussa olin. Niin, sitten ne tanssit jäi pois ja niin sanotaan näin, että mulla on ollut niin 3 lajia niin siellä rinnalla. Että niin monilla muilla niin junnuikäisenä harrastetaan monta lajia niin samaan aikaan. Mutta sitten niin kuin, että noin 12-ikäisenä tuli se pyöräily ja harrastin johonkin varmaan 2,5 vuotta sitä ja sitten se niin tanssit jäi pois ja jäi vain nyrkeily ja pyöräily. Mutta noin 15-vuotiaana niin se käytännössä se nyrkeily jäi pois ja niin jäi pelkästään se pyöräily. Ja, tietenkin Ukrainassa se toimii vähän eri lailla. Siellä on niitä urheilukouluja, eli se on puhasti niin tämmöinen vähän niin kuin sitä sanotaan vähän niin kuin tämmöinen internat school. Se on vähän niin kuin semmoinen. No, siinä niin käytännössä silloin kun peruskoulun jälkeen tai siis niin kuin sinne yleensä menee, sä oot siellä myös niin kuin vähän niin kuin siis normikoulussa käyt, mutta siinä on pelkästään sitä urheilutestit ja omaa lajin mukaista reenämistä ja niin sitten sen koulun kautta, että jos sulla näyttöä kaikki, siis kouluhan järjestää täysin kaikki ne kyytit, sille, niin kuin, että kyllä ne vanhemmat jotakin maksaa, mutta hyvin pitkälle niin kuin valtio maksaa ja sitten parhaimmissa tapauksissa pystyy niin jopa tienaamaan junnuikäisenä tai saamaan niin kuin jotakin rahaa siitä. Ja kyllä mulla niin kuin, silloin kun mä oon 14-15-vuotiaana on ajanut kyllä, niin kyllä se oli semmoinen niin kuin kuitenkin kun tietää, että minkä tason niin kuin, semmoinen niin keskipalkka Ukrainassa siihen aikaan on ollut, niin kyllä mä niin kuin kesäaikana pystyn hyvin niin kuin tekemään semmoista, että no sanotaan näin, että yhden niin kuin kuukauden äidin palkka, että kyllä sillä niin kuin hyvin pääsi sillä, että niin kuin junnu-ikäisellä kyllä riitti rahaa ruokaa ja kaikkien muihin
huvihommia, että kyllä se on niin sille koulun puolesta saa niin kuin, edelleenkin se on samanlainen systeemi, että koulun puolesta saa jonkinnäköisen pyörän, tietenkin jos haluat paremman pyörän, niin sitten se niin vanhemmat joutuu niin kuin, ostaa ja kustantaa täysin. Mutta koululta saa semmoisen pyörän, se on yleensä alurunkoinen joku semmoinen, ja monihan niin vaikka ottaa koululta, jos saa niin alurunkoisen pyörän, niin vanhemmat ostaa joku paremmat kiekot esimerkiksi, niin sillä pääsee niin eteenpäin. Ja, niin se on ollut semmoinen niin systeemi, ja no itellä on niin lähinnä, että se pyöräily on niin jäänyt, se oli niin ainut laji käytössä enää, niin ja kaikki niin koko aika tuli viettyä niin urheilun parissa, ja sitten mä oon ollut myös semmoisessa niin täysin urheilukoulussa sitten, mitä mä puoli vuotta on ollut siellä Kiovassa, ja se on niin sanotusti Olympiareservien koulu, mutta siellä on myös niin junioriosasto, missä sitten niin pystyy opiskella ja käydä niin täysin käytännössä koulut, ja niin se oli käytännössä silloin 8 ja 9 luokan koulut, että mitä niin olisin käynyt siellä, mutta siellä mä oon ollut puoli vuotta, ja se on ollut hyvin mukava, että aamureeni ja urheilulla sai korvattua yllättävän paljon niin kuin oppitunteja tai niitä opintopisteitä, ja sai kasaan. Niin ja se oli hyvin omalla tavalla raaka juttu, ja tietenkin valmennuksen metodithan on ihan erilaisia kuin nykyään, ja ylipäätään se on vähän niin kuin tuo Itäblogi. Itäblogi on vähän erilainen se niin kuin valmennuskulttuuri, että määrä korva laatua, ja sitten kipeänä oleminen ei mikään este reenämisen ja niin kuin vetoja aikana, että niskan saaminen, kyllä se ihan niin kuin normi, jollakin pumpulla voi saada niskan, jos et jaksa mäkeä ajaa, niin kyllä meilläkin on ollut semmoista, että valmentajahan on ajanut rinnalla ja ajanut niin kuin, no hyvä, jos se on ajanut mopolla perään tai niin kuin mukana, niin ja sitten sillä oli vaan semmoinen, niin kuin, semmoinen käsipumpu, että se on sillä voinut niin kuin vähän pikkusen antaa kyytiä niskaan, mutta kyllä se niin kuin pahimmassa tapauksessa, kun se on istunut autossa niin kuin vänkkärin paikalla, niin antanut vähän pojille kyytiä, niin kyllä se oli vähän erilaista. Ja, niin, kyllä niin kuin omalla tavalla sanotaan näin, että siinä niin kuin heikkommat tippuu pois. Ja sitten, että kyllä se on niin kuin, siihen jos mennään, niin kyllä se on, jos sillä niin kuin tavoitteena koulussa, että susta tulee jo niin kuin ammattiurheilija, että sillä niin kuin saadaan se niin kuin se ajatus. Tietenkin nythän se on muuttunut aika paljon, ja sitten, mutta kyllä siellä vieläkin niitä on semmoisia metodeja, mutta kyllä siinä niin kuin lähtökohta on semmoinen, että jos sä 14-15-vuotiaana aloitat, niin sä oot niin kuin jo, niin kuin, että susta niin kuin kasvatetaan niin kuin ammattiurheilija. Niin kuin silleen, Suomessa se on vähän tämmöistä, voiko sanoa, että vähän niin kuin mietolinja, että no katsotaan, jos viittii ja jaksa, että jos kiinnostaa ja semmoista, niin täällä on enemmän semmoinen tapana niin kuin sana niin kuin pakko. Ja sitten just, että sitten niin kuin mä oon ollut siellä koulussa ja sitten tuli pyöräiltyä ja ei mitään niin kuin semmoisia tähtisaavutuksia ollut silloin junnuikäisenä, ja olen ollut niin kuin maamestaruuskisoissa parhaimmillaan niin 6, mutta kun siellä on taas niin kuin startissa, juniorin startissa parhaimmillaan joku 120-140 ajaa, niin ei ole ihan sitä 3-4 ajaa. Ja se edelleenkin se nyrkkisääntö toimi siellä, että tietyssä ikäluokassa niin kuin pitää olla vähintään niin kuin 10 ajaa, että se pystyy niin kuin se kisa järjestämään. Jos alle 10, niin kisa ei järjestetä, muuten ei pysty suorittamaan palkintojen jakoa. Sillä pyritään, että se oikeasti siellä on sitä kilpailua. Että niin kuin oikeasti, että se on saavutettu niin sanotusti. Mutta sitten 2000, no siinä on niin kuin 2011 se on vähän niin kuin jäänyt pikkusen tauolle se pyöräily. Sanotaan, että
kesämaakilpailu, mutta sitten on ollut hyvin rikkinäistä ja muistan, että oli todella paha, niin kuin, tai siis silloin se oli 9-luokka kirjoitukset, kun Ukrainassa vähän erilainen se systeemi, niin oli niin kuin, kirjoitukset ja semmoiset, niin kun mä oon ollut vähän niin kuin matikkaa ja se on tämmöinen niin matikka, fysiikka, kemia luokka ja semmoista niin kuin kirjoitukset, ne oli todella vaativia, niin mulla on niin kuin täysin jäänyt opiskelun se niin kuin fokus ja siihen on jäänyt ja sitten tietenkin, että kaikkia muita haasteita ja terveyden kanssa mä muistan, että on ollut haasteita sitten, oliko se lokakuu tyyli ja sitten tuli todella paha niin kuin keuhkokuume ja on tyyli ollut niin kuin yli 3 viikkoa niin kuin teholla ja se on ollut todella paha siihen aikaan, niin se ei jäänyt vähän pyöräilyjä tauolle ja sitten, niin kuin, sitten muutto Suomeen ja niin se on ollut kaikenlaista sille, niin kuin, että äitihän mulla on asunut jo Suomessa, että mä tulin sitten niin kuin jälkikäteen, mutta eipä sanotaan näin, että ei ainakaan tullut pyöräiltyä, mutta 2013 mä vähän niin kuin jatkoin sitä pyöräilyä. Mä oon käynyt niin kuin Oulussa siellä porukkalenkillä alussa ja sille, että tehnyt niin kuin semmoista jotakin reenamista, mutta Suomessa sitten nyt tarkalleen mä en muista niin kuin vuotta, olisiko se 2004 tai 2015, niin silloin mä oon, niin kuin, tai mulla tuli niin kuin valmentaja sille niin kuin Suomessa, että tämmöisen Jarihan alkoi mua valmentaa ja niin olisiko se muistaakseni jo 2 vuotta, hän on niin kuin valmentanut mua 2 tai 3 vuotta ja niin 2017-2018 siitä eteenpäin Tommi on valmentanut mua ja niin se on ollut tämmöistä siitä niin kuin käytännössä se niin kuin on ollut enemmän semmoista tavoitteellista reenamista ja ainakin lajin parissa ja tai niin kuin ensimmäiset niin kuin semmoiset niin kuin kovimmat niin kuin tai niin kuin saavutukset se varmaan 2016 eteenpäin niin kuin alkoi tulemaan sitten. Kyllä, joo, siinä oli hyvin avattu koko prosessi ja niin kuin, tosi mielenkiintoinen se sun tarina kyllä on ja niin kuin, miten tänne ja niin kuin kaikki se niin integroituminen ja just se ero siihen, mikä varmasti vielä tänäkin päivänä on Ukrainassa ja Suomessa tietty junioritoiminnassa, mutta et ne on kyllä niin kuin, niitä tarinoita on paljon kuullut ja niin kuin, en tiedä kestääkö kaikki ihan päivänvaloakaan, mutta siis anyway, niin kuin se ajatus siitä kuulijoillekin, että minkälaista se on niin kuin siellä, niin siinä on paljon varmasti semmoisia asioita, mitä Suomeenkin voisi niin kuin pyöräilyä ja no varsinkin nyt kun pyöräilystä puhutaan, niin tuoda niin kuin junioritoimintaa, vaikka toki ei ehkä ihan kaikkia ääripäitä, mutta kumminkin niin kuin löytää sieltä niitä toimiviakin juttuja ja ehkä vielä siitä, niin kuin, okei, nyt puhuttiin pyöräilystä ja sun uraa käytiin hyvin läpi, mutta jos haluat parilla sanalla vielä kertoa sitä prosessia, että miltä se niin kuin tuntuu tulla Suomeen ja niin kuin uuteen kulttuuriin sieltä, että okei, se pyöräily on siinä niin kuin, ollut nyt niin kuin pääasiassa ja se on meidän iso teema, mutta onko niin kuin jotain semmoisia yksittäisiä hauskoja tarinoita tai haasteita niin kuin suomalaisessa kulttuurissa, mitkä oli shokkeja silloin, kun tänne tulit? Niin siis ylipäätään vaan pyöräilykulttuurissa. No ehkä jätetään se, me ollaan siitä pyöräilystä, mutta ehkä niin kuin ylipäätään kulttuurissa, että jos kuuntelijoita kiinnostaa, niin onko niin kuin, itse on tuolla maailmalla ollut ja Espanjassa nyt asun, niin täällä on aina pieniä semmoisia juttuja arjessa huomaa, että ei vitsi, että tämä ei kyllä toimi Suomessa sitten yhtään näin, mutta onko Suomesta jotain semmoista? No sen mä muistan, että ensimmäinen asia niin kun tuli Suomeen, että ihmiset on todella hittaita. Niin se on vähän niin kuin semmoinen, että itsellä on ollut semmoinen, että kyllä minäkin perusteellisesti tykkään tehdä asioita ja
niin se on kuitenkin niin mietti niitä asioita ja silleen niin prosessoi ennen kuin ollaan tekemään, mutta kuitenkin se, no kyllä se Suomessa niin kuin ihan asiassa kuin asiassa se on ollut, niin kuin, ja kyllä niin kuin, kun pidemmälle mennään, niin kuin sitä niin kuin huomaa, että se on jokaisessa asiassa se on semmoista niin kuin hitaus, niin se on niin kuin, mikä monesti itse tympäsee, ja no onhan se tietenkin, jos vertailee johonkin Italiaan tai on sielläkin omanlaista, että puhutaan paljon, mutta sitten kun päästään tekemään jotakin asioita, niin sekin on aika hidasta toimintaa. Mutta no toinenhan varmaan on ollut semmoinen, että just, että kuinka paljon niin täällä oikeasti syödään sitä niin sokeria, että kun ihmiset niin ja niitä karkkia, ja siis Ukrainassahan on niin siis leivoksia ja kaikkia, mutta se, niin se on kuitenkin enemmän semmoisia niin kakun tapaista tai leivoksia tai jotakin semmoista. Ja kyllä niin ne yleensä suklaakarkkia, kyllä siis niin peruskin, mutta että niin ei ole kyllä semmoista määrää, mitä niin kuin, ja sitten, että kun paljon niin ylipäätään juodaan limuja ja semmoista, niin kun Ukrainassa on paljon syödä niin semmoista niin kotiruokaa, se on ollut semmoinen, niin heti Suomessa huomasi, että niin se ei varmaan ollut niin iso kontrasti kuin muutti Oulun, niin ja paljon niin kulkua ollut tuohon Lappiin, niin siellä kuitenkin Lapissahan on niin se suht semmoista vielä semmoista vanhaa-aikaista ja perinteistä, että ihmiset syö paljon sitä kotiruokaa, mutta kyllä tässä Etelä-Suomessa kun katsoo, niin kyllä se on paljon syödä sitä prosessoitua tai semmoista ruokaa ja pikaruokaa ja semmoista. Että kyllä mä just niin kuin, että pienenä muistan, että jossakin Mäkkärissä käyntissä on ollut niin tyyli, no äiti antoi luvan kerran kuussa käydä tyyli tai sille niin itsellä käydä, niin se on niin myös semmoinen niin vaikka kerran 2 viikossa, että voinut käydä, mutta ei sille, niin kuin, että ja aina ollut niin kuin 1 päivä viikossa, vaan niin tyyli semmoinen niin kakkupäivä tai semmoinen. Niin kuin, mutta ei semmoista, niin kuin, että Suomessa katsoi, että joka päivä vetää limua ja karkkia. Se oli yleistä semmoinen. Niin, ja sitten se varmaan, no, nyt kun mietin, niin isoin varmaan kulttuurisokki niin pukukoodi Suomessa, kun ei sitä ole, niin se on kyllä niin kuin, vieläkin. Kyllä musta pitää olla koulussa ihan, niin kuin ihan koulupuku ehdottomasti pitää olla. Niin se niin kuin pitäisi ihmisiä vähän niin kuin, opettaisi omalla tavalla ja sitten pitäisi myös ihmisiä niin kuin samanlaisena, ei sille, että niin kuin tasoeroja ja kaikkea semmoista, niin kuin, mutta se myös ei aiheuttaisi lapsissa sitä semmoinen kateuden fiilistä, että jollakin parempi jotakin. Kyllä. Joo, siinä on ihan oma pointtinsa kyllä, että se on varmasti totta, mitä sanot, ja niin kuin nykymaailmassa vielä tämä, ja Suomessa varsinkin, no kaikilla on puolensa ja puolensa, ja tämä ei mikään suuri politiikkaradio tarkoitus olla, mutta kyllähän niin kuin voidaan nähdä, niin kuin, että kyllä mä sanon, että Espanjassakin nuoriso aika hyvin käyttäytyy täällä silleen, niin kuin, että sitten välillä kun tulee kotona käymään ja katsoo ja tuolla Lahden toreilla menee ja muualla, niin sitten on välillä silleen, että hetkinen, että on tässä vielä on vähän niin kuin eroja näissä, että vaikka välillä voisi luulla toisinkin päin, mutta kyllä. No joo, sitten tässä on nyt käyty elämää ja uraa vähän läpi, mutta voisi ehkä liukua sitten tuonne gravel-puolelle. Meillä on aika paljon yhteisiä reissuja, muutamat MM-kisat ollaan käyty ja EM-t ja niistä voidaan puhua myös, ja sulla on tuoreessa muistissa viikonlopun Latvian gravelit ja SM-gravelit totta kai, ja sitten tältä kaudelta tietenkin toi Trakan reissu, se on aika varmasti kiinnostaa kuulijoita, että minkälainen on Traka 300 vetää läpi ja mitä se tarkoittaa niin kuin suorituksena ja valmistautumisena ja muuta, niin jos mennään siihen, niin aloita, tai saat kertoa, että mitä viime viikonloppu lyhyesti ja SM, mutta liuutaan sitten sinne Trakaan ja puhutaan vähän siitä ja ehkä noista meidän reissuista kanssa sitten täydennetään siihen. Mutta. Joo. No ei se, niin se tuohon Latvia Graveliin, niin
olihan se omalla tavalla niin kuin helppo reitti, koska se ei oli kovin mäkinen ja sille niin kuin muuta oli helppo ja olihan siellä muutama semmoista omalla tavalla ei ole raaka, mutta ratkaiseva olikin se yksi ja aina semmoinen niin nyppylä, mihin niin käytännössä no minun edellä 2 ajajaa ei saanut sitä rakoa kiinni, niin sitten se vähän katkesi siihen ja siis kuumus, sehän oli aika kuuma, että se niin kuitenkin oli sitä semmoista niin 28-30, niin ei se omanlaista mitään niin kuumus on, että kyllä siihen jo tässä vaiheessa pitää tottua siihen lämpöön, mutta olihan se niin omalla tavalla, kun semmoinen sivutuuli oli ja sehän oli hidas niin omalla tavalla ja sitten oli semmoinen niin satanut 2 päivää, niin se omalla tavalla niin semmoinen kostea oli, mikä se oli semmoinen niin heti vähän huono, mutta joo, että reitihan oli omalla tavalla helppoja, mutta kyllä kun niin oli ammattilaisia Squincy ja sitten Liepintsi, se Emil Liepintsi, niin kaikki World Tour-tason kuskia ja niin sitten oli niinku graveli maailmanluokka kuskit ja sitten Peter Havikki ja nämä tanskalaisethan on yllättävän vahvoja ja jos muistan oikein niin yksi niistä on niin Madisoni maailmanmestari ja toinenkin Junno ja aika jo maailmanmestari ja todella kovan tason ajajoita ja kevyitä ja niin itse asiassa ne aiheutti se vähän niin kuin siellä vähän niin kuin ongelmia tai no voiko sanoa ongelmia, ei ongelmia, mutta pojat tuli vähän aerotangoilla niin 32 millisellä tangoilla niin klassisen tyylin ja ensimmäinen tai olisiko se ollut joku 15 kilsaa ajettu ja sitten oli semmoinen sorapätkä vähän niin kuin hiekkalaatikko ja pojat rupesi tempuille siellä ja kummatkin veti nurin ja kaatoi niin varmaan 10 kuskia siihen ja niin. Mutta kyllä niillä oli sen verran jalka, että kyllä niin ensin ajettiin vähän harhaan ja reite oli hyvin merkattu, mutta yhdessä kohdassa oli silleen, että puun takana merkki, niin jatkettiin suoraan, niin tuli siitä varmaan joku 1,5–2 kilometriä ekstra. Ja kyllä meillä kesti, että niin varmaan jossakin 60 kilsan kohdalla saatiin vasta se kärkiporukka kiinni, missä oli ajajat. Ja oli siitä raskas reiti, koska Suomessahan niin se oli se niin graveli, se on monesti semmoista hiekkaa, niin tampattua hiekkaa, se rulla, se on semmoinen nopea rata. Mutta tuossa oli paljon semmoista, se on semmoista varmaan latvialaisten mielestä joku autobaana tai joku semmoinen, ja se on semmoista niin soraa, todella pehmeää soraa, niin se oikein pyörä uppoi siihen, ja mä en oikein ymmärtänyt siinä, kun oli niin sille sorastettu aina ylämäet, niin se vauhti tippui ihan niin älyttömästi, ja sitten se niin pyörä vaan upposi. Niin tuossa statseen, mitä vertailtiin niin kisan jälkeen, niin meillä oli 39,5 keskari ensimmäisen 1,5 tunnin aikana. Ja oli mutkia ja oli metsäpätkiä paljon ja oli single trackia ja peltoa ja kaikki. Eli kun vauhti alkaa olemaan keskivauhti lähempänä 40 gravelissa noin niin kuin hiekkalaatikko ja semmoista, niin siinä keskimäärin mennään 45–50 koko ajan. Että vauhti tippui sitten. Niin todella kova ajoa ja itellä oli ensimmäisen 1,5 tunnin aikana oliko lähempänä joku 370 keskitehoa, että kyllä siellä on menty mutta sitten kyllä jalka oli sen verran jo tyhjä omalla tavalla 1,5 tunnin jälkeen, että se oli ihan niin kuin kärsimystä ja taistelua ja sitten se just niin kuin se varsinainen ongelma gravelissa huomaa, että on pakko olla huoltaja, että jos ei ole huoltaja, niin se on, vaikka toikin oli 145 kilsaa ja mulla oli 1,5 litraa reppu plus 2 750 pulloa, niin vaikka se on 3 litraa vettä, mutta se on kuitenkin kuin yli 4 tunnin ajo, niin 3 litrakin alkaa olla liian vähän. Ja sitten kuitenkin, mä en ole mikään pieni kokoinen kuski, niin sitä nestettä kuluukin, että
kyllä sitä paljon menee ja välillä tekee mieliä niin kaata itteen päälle jotakin vettä vähän tai saisi vähän jäähdyttää, mutta eipä nyt ollut semmoista, että hyvin kuivalla menty viimeiset 20 kilsa, että se oli. Mutta joo, siinä niin oli kärkiporukka, mikä katkesi sitten yhdessä vaiheessa siellä mäessä. Sitten oli semmoinen väliporukka käytössä pääjoukkoa, missä me oltiin. Mutta siitä niin tippunut, no meitä oli 7 ja sitten niin me päästiin 3 irti ja Karpenkon Glebin kanssa veettiin sitten käytössä 2 ja yksi latvialainen, se ei tehnyt yhtä vetotöitä istumapeisissä, mutta siinä loppupuolella niin 10 maalia, niin päästiin semmoiseen single trackilla ja sitten se oli semmoista todella hiekkanousua, todella pehmeä ja niin mä vähän niin menin yhdessä, niin keräsin täysin vauhdit ja menin siihen ylämäkeen, niin pääsin 1 irti ja sitten mä ajoin viimeisen 8 kilsan, kun pääsin noista 2 irti ja kilometrinen maali ja sain vielä yhden norjalaisen kiinni. Ja, niin olin mä 17 ja Thomas de Gentin perässä tuli, että kova tekijä sekin on. Joo. Sillä niinku hyvin tyytyväinen olen, että paremminkin olisi voinut mennä, jos olisin pysynyt siellä porukassa, mutta nyt kyllä huomaa, että se vähän liikaa paino omalla tavalla. Se on mikä tässä ollut semmoista niinku elämänkuviot vähän niinku ollut semmoista, että lisännyt stressiä ja kaikkea muuta, niinku ei oikein pääse niinku pitämään niinku kurissa sitä painoa, vähän se karkas, niin sitten kostautuuhan se nyt kisoissa, sen kyllä huomaa, mutta maantiellähän se ei haittaa, jos on tasainen reitti, mutta gravellissa huomaa, että hyvä, että jos on tasainen, se on ihan hyvin nätistihän se menee, mutta sitten vähänkin, jos on niin semmoista mäkeä, varsinkin pehmeä hiekka, niin kyllä se niin lisää semmoista niin puskemista ja kyllä joka ikinen kilohan se niin omalla tavalla se pyörä uppoki siihen enemmän, että se leveä rengas on niin siihen apuun, mutta kuitenkin se on semmoista. Mutta hyvinhän se meni ja perjantaina oli prologi. Olimme siellä 24. tyyli. Että samana päivänä kun tuli suora niin ajomatkan jälkeen hyppäsin pyörän päälle ja ajamaan prologia, 2,2 kilsa prologia. Ja ei se niin siellä oli niin 20 sijaa niin käytännössä 5 sekunnin sisällä, että se oli niin marginaaliero, mutta kumminkin oli se 24. Ja ei se niin hieno kisa ja ei voi muuta sanoa, mutta kyllä se on omanlaista niin Latviassahan on semmoista niin omanlainen se myös, että autokulttuurihan on vähän semmoinen, että lähempänä sitä Suomen autokulttuuria, että pyöräilijöitä vihata, mutta kyllä niin järjestäjät hienosti hoiti se asia, että kyllä siellä niin poliisit oli mukana ja sitten myös niin puolustusvoimat, jotka auttoi sitä järjestelyssä, niin kyllä niin selvästi, että perusihminen kun näkee, niin semmoisen, niin että tieylitys ja yksi poliisi ja yksi rynnäkkökiväärin kanssa seisova niin sotilas, niin kyllä siinä varmaan niin pakko vähän väistäkin. Että kyllä varmaan Suomessakin, jos olisi semmoinen, niin kyllä väistettäisiin aika hyvin. Ei muuten, siis hyvin hienosti järjestetty kisa, ei voi millään tavalla moittaa. Ja hienolla alueella se on semmoista semmoisia vanhoja kartanoita, mihin tehdään niin maalituloa ja lähtöä ja kaikki semmoiset. Että ei niin kuin monesti Suomessa, että joltakin koulun pihalta lähtöä ja koulun pihalle tulo, että kyllä siinä niin yleensä ja sitten kuitenkin tuossa Keski-Euroopassa kun käy, niin siinäkin tiedät, että kyllä se on vähän erilainen se kulttuuri, että kun se afterpartykin on kova juttu, moni jää sinne, ruoka tarjolla ja kaikki, että ihmiset jää sosiaalista meininkiä hakemaan jää sinne, että kuitenkin haluaa ja ei ainakaan kiirettä lähteä pois, mutta Suomessa tuntuu, että heti kun kisa on ajettu, pitää äkkiä päästä lähteä. Harvoin tuossa, mitä Euroopassa gravellitakin ajettu, vaikka ikäluokkia palkita ja semmoista, niin harvoin on ollut semmoista, että ei tullut palkintojen jakoa.
Mutta Suomessa on hyvin yleistä, että oli kiire, piti lähteä. Aina pitää lähteä. Ei kukaan ja ikinä mihinkään. Että kyllä se on niin semmoinen, että mikä toivoisi, että jos järjestää kuitenkin panosta ja järjestää semmoisia, niin olisi hienoa, että kuitenkin ihmiset jäisikin. Että niin kuitenkin se maalitulo venyy myöhään, varsinkin jos on lauantai-päivä, niin pääsehän se sunnuntai-aamullakin lähtee tietenkin. Kyllä. Kyllä. Yes. Joo, ja siis toi varmaan, niin kuin, no tässä itselläkin jonkun verran kokemusta on noista Euroopankin graveleista ja muista, niin no Suomesta nyt ei hirveästi muuta kuin Finland Gravelista ja SMiäkään en ole päässyt vielä kertaakaan starttaamaan, sulla oli ihan hyvää tekemistä sielläkin, 4. sija taisi tulla tänä vuonna, että tiukasti mitallien ulkopuolella, mutta se on totta, että varmasti laji hakee vielä muotoa ja Suomessakin on niin kuin erilaisia tapahtumia järjestetään eri lailla, niin se harrastepuoli on mitä siinä tietenkin on hyvä niin kuin ottaa huomioon ja mitä pitää tarjota hyvin, mutta sitten myös se niin kuin elitekilpaileminen ja se, että se täytyy olla turvallista ja niin kuin, saada integroitua myös siihen koko tapahtumaan, niin se on tietenkin järjestäjille haaste, mutta kyllä siitä hyviä esimerkkejä tuolla maailmalla on ja niin kuin ehkä sen kautta toi täältä Espanjassa oleva Traka, mikä varmaan on niin kuin semmoinen gravelin Euroopan ehkä suurin tapahtuma ja kilpailu, niin sä sen tänä vuonna kävit vetämässä, niin kerro vähän siitä ja miten valmistauduit ja minkälainen se kisa ylipäätään oli ja matka ja minkälaisella setupilla sä lähdit sitä vetämään. Joo, no mä tuossa lyhyesti vielä palaan tuohon SM-kisoihin, että niin, että no joo, oli niin myös, kerro että, toki miten se meni. niin, Joo. että sekin oli aika kova kisa ja omanlaistahan se suomalainen ajokulttuuri, se on semmoista hyvin pitkällä semmoista omanlaista kyttäämistä, voiko sitä suluissa näin sanoa, ja semmoinen, mutta oli siis hieno reitihan, se on Dirty Sipo ja Nordic Gravel Seriesin että järjestämään ja hienostihan se oli järjestetty, ei moittimista ja reittihan hyvin merkattu ja kaikki. Ja ylipäätään, että Suomessa kun sanotaan, että reitti, vaikka joku tulee valittamaan, että reitti on huonosti merkattu tai jotakin semmoista, niin mä sanoisin, että no Trakahan on, se on varmaan maailman toiseksi suurin gravelitapahtuma Unboundinin jälkeen, mutta Euroopan suuri. Ja sanotaan näin, että sinne kun meet, niin siinä ei ole merkattu siis puoletkaan reitistä. Silleen, että sä oikeasti menet se Gepsin mukaan ja sitten niin onhan ne isommat risteykset ja isommissa risteyksissä aina joku seisomassa ja kyllä autoilijat tottelee, että siinä ei ole semmoista puupää touhua, että ei autoilijat kyllä ymmärtää se, että jos on joku tapahtuma on menossa ja ylipäätään se markkinointi toimii vähän eri lailla, että mihin suomalaisilla opetettava, että se pitää oikeasti, että enemmän sitä, että sosiaalisen median pitäisi enemmän olla kiinnostunut, tai tämmöisiä vaikka lehdistö ja semmoisia, enemmän olla kiinnostunut semmoisistakin. Niin kun tuntuu nykyään, että kirjoitellaan kaikista muista, mutta tässä olisi hyvä myös olla semmoinen aihe, että kaikki muutkin asukkaat ja ihmiset, jotka lukee, niin tietäisi, että semmoinen tapahtuma ja minkä luokan tapahtuma esimerkiksi on menossa ja että kunnioitaisi muitakin. Niin. Mutta joo, että SM-kisathan hienostihan ne meni ja tietenkin nyt vähän puumitali jäi käteen, että oli 4. mutta se on välillä tämmöistä, mutta hyvin tyytyväinen olen siihen ja kramppien kanssa on ollut tulla taistelua paljon ja jonkin verran on ollut näitä muuttohommia ja semmoista, huomasin, että kuumus teki asiansa, niin että sille ei oikein saanut jalat toimimaan oikealla tavalla, mutta joo, että siis sille hienosti se kuitenkin meni ja sitten lopussa kaksikko siellä pääsi irti, niin taistelivat sitä käytännössä, no Kimmohan oli eri ikäsarjansa, mutta nehän pääsi siihen viimeisen semmoisen kinkaman irti, mutta sitten maalissa saimaan kiinni ja Kimmon kanssa tultiin siellä melkein samaan aikaan.
se oli vähän edellä. Mutta ei se niinku, hienohan se niinku semmoista, no 4 sijaa, mutta se kuitenkin, sekin on hyvä suoritus. Mutta joo, että seuraavana toi Trakaahan on niinku semmoinen, että se on varmaan ollut niinku, en mä tiedä voiko sanoa, että tämä kauan, no voisiko olla jopa niinku päätavoite omalla tavalla niinku gravelissa, koska se kauan ensimmäinen kisa oli itselle ja no sanotaan näin, että tuohon kisa on vähän niin oikeasti hankala niin siis omalla tavallaan valmistautua, mutta kyllä se vaatii sitä, että sä ajat niitä 6-7 tunnin lenkkejä ja sitten, että siellä on vielä niin intervaalia 3-4 tunnin jälkeen, että sä pystyt suorittamaan sitä. Ja varsinkin kun itse ajoin se 360 matka, niin se on oikeasti niin kuin, käytännössä niin kuin pahin mahdollinen, koska se onko se 560 se pisin, niin se on semmoista enemmän niin kuin semmoista bikepackingia ja semmoista, no onhan sekin siis kovahan suoritus ja semmoista, mutta kaverithan lähti silleen, että niillä on oikeasti sitä teltakin mukana monilla ja pystyy pysähtyä johonkin ja semmoista. Mutta 360 se on ihan niin kisamaista ja on se niin omalla tavallaan kropallekin iso stressi, koska harvoin pääsee startanoon ja aikaisin, että yli aamu 4 on herätys. Et siis onko se 5.50 tai niin aamu 6 startti. Ja se on kuitenkin niin aikaisessa vaiheessa niin vuodesta omalla tavalla, että on siellä pimeätä vielä. Ja ajovalo, tai siis se on pakollinen, etuvalo on pakollinen, tai etu- ja takavalo on pakollinen, niin se pitää olla siellä bike-checkissä olla niin paikalla. Ja ei sillä niin merkitystä minkään valo se on, mutta kyllä jälkikäteen ymmärsin, että edessä pitäisi olla hyvä valo ainakin. Että kyllä se takana on silleen, että kyllä se yleensä toinen näkee, mutta edessä kun tulee niitä kapeita polkuja, niin sehän on niin kuin 360 matkallakin oliko muistaakseni 1800 startteja, niin siis 200 kuskia ne on niin lähtenyt vähän, ne lähtee ennen ja se on niin tämmöisen niin Pro-kuskit 200 ja sitten perään lähtee, oliko muistaakseni 5 minuuttia perään lähtee ne loput. Niin siinä se oli paha, koska se neutraali on suht pitkä. Se neutraali on, mitä mä sanoisin, olisiko ollut joku 10-15 kilsa tyyli. Ja sehän heti mennä niin paukusta käytännössä mennä siihen niin semmoista aika paljon niin sitä paikan hakemista ja taistelua paikasta, mutta se menee niin semmoista kaupunginosuutta ja sitten se kaupungista se heti alkaa niin nousee. Se on koko ajan ylös mäkeä. Niin siinä ennen kuin päästään siihen huipulle, niin siinä oli kyllä semmoista taistelua, niin kuin, kyllä itsellä jäi muutama mustelma niin tuossa kyljessä, kun porukka oikein kyynärpäällä hakkaa niin täysiä. Mutta se niin siinä se oli paha, kun se neutraali, mä en oikein tiedä, että oliko se ongelma, kun neutraali elitekuskilla on pitempi kuin ne, jotka lähtee perään. Niin siinä se, käytännössä kun meillä on annettu neutraali, tai niin lopetettu neutraali, se kärki lähti joo, mutta se porukka venyi. Mä katsoin taakse yhdessä mutkassa, ja katsoin taakse, että se käytännössä ne kaikki 1600 ajaa, niin niiden kärki on jo niin melkein ajamassa kiinni. Ja siellä ne, jotka ajaa semmoisen vähän niin kuin ikäluokka harraste, ne sielläkin on niin kuin entisiä ammattilaisia, jotka haluaa tai taistelee just niin kuin sitä ikäluokkaa niin kuin mitallista, ja niilläkin on iso intressi paukusta päästä irti, että kuka niin kuin heti pääsee niin sanotusti sitä matalemman tason ajajasta irti, niin kyllä ne vuoroveto veti keulalla ja ne sai meidät kiinni. Ja sitten niin se alkoi pahin hazardi, mikä siellä on mahdollinen, kun se alkoi pieni alamäki ja ne yrittää niin päästä mahdollisimman eteen. Niin itsekin niin taistelee, että pääsee eteen, sitten nämäkin tulee. Niin kyllä se oli kolareita ja se alkuvaiheessa mä niin siellä yhdessä semmoisessa vermissä tuli, niin mä vähän mulla vähän lipsui ja mä ajoin yhden päälle ja sitten se toinen se vähän ajoi mun päälle, mutta sitten kun mä vähän astuin tai maahan, niin kädellä nojaa, niin toinen vaan täydellä voimalla astui siis klossilla kengällä käden päälle, niin se oli semmoista
ensimmäinen kun huolto oli 120 kohdalla ja no sitten niin siinä niin ajettiin ja käsi oli todella kipeä, niin sitten pääsin huoltoon. Ja niin pyysin, niin kuin, että sitten seuraava huolto, oliko se 220 tai 230 tuota jotakin niin buranaa tai jotakin semmoista, että saisi käsi jotakin, kun käsi alkoi turpomaan. Ja olihan se ajamista ja tietenkin omalla tavalla ensimmäisessä huollossa kun pysähdyin, niin se oli myös semmoinen, että se oli omanlainen virhe, koska niin mitä olen katsonut videoita viime vuodelta, kaikki, siis kärki aina pysähtyi siihen huoltoon. Ne oli siinä luulossa, että tietenkin kun niin pitkä matka, 360, kärkit pysähtyi, mutta nehän päätti yhtäkkiä ihan lennosta, otti vaan huollosta uuden repun ja heitteli johonkin siihen huollon päätiksi, että ne ei pysähtynyt ollenkaan. Niin. Sitten mä vähän tipuin siitä kärkiporukasta. Ei siellä meitä ollut, kun sanotaan näin, että olisiko joku 45-50 ajaa, niin siitä mä jäin pois. Ja sitten lähdettiin ajaa ja sain muutama kerättyä aina. Ja oli meitä siinä yhdessä vaiheessa jo semmoinen varmaan 10 hengen porukkaa ja sillä ajettiin hyvin pitkälle. Ja niin sitten saatiin kerättyä aina jonkun ja sitten semmoista koko ajan taistelua ja sitten on tullut selkeä vastaan. Mutta on ollut kyllä se raaka osuus, että edellisenä tai nyt 2 päivää ennen kävin ajamassa ja mä luulen, että se on helppo reiti, kun ajoin se alkupätkä joku ensimmäisen 70 kilsa, niin mä mietin, no sehän on helppo, sen koko reiti on semmoista, mutta sitten pahinhan se alkoi siinä varmaan 150 kohdalla ja siellä oli oikeasti semmoista single trackia, mikä piti kävellä ylös, että sitä ei päässyt ajamalla, se on varmaan joku semmoinen kuin siis vaellusreiti ja kalliota vaan. Ja mulla oli maantieklossit, niin se oli omalla tavalla noin pitkällä matkalla se maantiekengät on parempia, mutta tuommoinen just oli se paha, että se niillä kävely se oli kyllä omanlaista taistelua. Ja sitten ne mäet, oikeasti ne on raakoja ja jyrkkiä, todella jyrkkiä. Ja se on itellä oli kyllä omalla tavalla sopiva kalusto. Mulla ihan täysin mulletti voimasiirto, eli 50 edessä ja takana 10 52, eli maastopakka. Vähän kevyempi, se on 0,95 käytännössä välitys 50-52. Mutta kyllä jälkikäteen mietittynä kyllä saisi olla 48 edessä. Että kyllä se on semmoista. Ja se on semmoinen kisa, että jos sä meinataan ja sijoista, niin ei mitään, siis oikeasti pakko olla todella hyvä huoltojoukkue. Kun mulla oli just, että Joonas ja Roope niin olivat huollossa, niin sehän pelasti todella paljon ja sain paljon apua. Niin tietenkin Marekki, Santeri, se oli siellä ensimmäisessä huollossa ja sitten Roope ja Joonas, ne olivat sitten seuraavissa huollossa. Ja se on 150 kilsa semmoista raakasettiä, sitten tulee tai 170 kilsa raaka, sitten tulee semmoista 100 kilsa, siis melkein tasaista, koko ajan tasaista, että mennään peltoa ja semmoista joen ylitystä. Ja joen ylitykset, se on oikeasti, se on toinen semmoinen, niin kuin sanotaan, että hullu juttu, koska yhdessä kohdassa sitä ei ollut mainittu missä, mutta se piti meidän itse lähteä hakemaan silta tai hakea silta, koska ei olisi päästy joen yli. Jotkut yrittivät, mutta se oli melkein ihan rinnan asti vettä. Niin monilla semmoista oli. Niin sitten päästiin kiertämään ja se oli oikeasti paljon siis tulvinut kunnolla. Niin. Ja sitten jossakin siellä on 200 kilsan kohdalla alkoi sataamaan. Se oli aika paha, koska se on semmoista, sä tiedät, että Espanjahan on semmoinen, että se on semmoista savea. Se on semmoinen liukasta, heti kun alkaa sataa, se on semmoista, niin sanotusti ei ole Suomessa semmoista hiekkaa, että se vaan pehmenee ja pyörää uppua. Siellä vaan se on niin liukasta. Ja itsellähän on ollut semi-sliksi rengasvalinta on ollut ja siis se on toiminut täydellisesti, mutta sitten kun alkoi sataa, niin se oli vähän semmoista hazardia, mutta omalla tavalla sekin nappularengas se on vähän huono, koska ei se oikein auta, koska se on tampattu maapohja, savea.
se luista samalla tavalla, että se on ihan pelkästään tuurista kiinni. Ja 207, oliko se 270 kilsa jo, että se oli se huolto. Se oli seuraava virhe, minkä mä vähän niin menin tekemään, että mä otin niin täyden repu ja siitä alkoi niin semmoinen 10 kilsan mäki. Niin mä olin niin täydellä juomahuollolla, niin 2 täyttä pulloa ja geelit ja kaikki, mä menin siihen mäkeen. Ja no loppupelissä mä vedin 6. parhaimman ajan kaikista ajajista 360 matkalta. Että niin se oli niin siinä hyvä, mä sain tiputettua muutama ajaja ja niin se oli 9,8 kilsaa pitkä ja keskijyrkys, siis joku lähempänä 10% ja jyrkimillä se yli 20%. Ja sitten kun se vähän niin kuin tihkui, se oli todella paha kallio, se luista, se koko ajan se renkalla ei mitään pitoa. Niin kyllä siinä niin tuli jossakin vaiheessa semmoista, että jos varmaan joku suomalainen olisi kävellyt metäänsä, niin ihmettelisi kukaan kiroille täällä koko ajan. Että ei kuulunut mitään muuta kuin jokaisella polkaisella joku kiroille, että vittu tätä. Ei oikein. No niin. Mutta sitten joo, että seuraavassa huollossa sitten me tultiin 3 ja sitten mä sain kuulla, että mulla oli silleen puhelinhan pakollinen olla mukana ja sitten mulla oli silleen päivitykset tuohon mittariin ja mä sain koko ajan väliaikoja ja niin mulla oli silleen, että taistella top 20 sijoista, niin mä olin silleen, että nyt on pakko kaivaa esiin kaikki mitä löytyi ja alaselkähän on ollut todella paha jo tuolla matkalla ja rynkyttää menemään, niin sitten niin mä just mietin, että kun tuli viimeisen huoltoa, niin se oli noin 3,5-4 minuutin päässä se Fredi ovetti. Niin no, mä silleen vähän miettinyt, että se on melkein mahdoton. Mutta sitten kun päästiin tasaiselle, niin kyllä mä kun sain kunnolla vedettyä, mä vedin noin siinä vaiheessa yhdellä paukulla mä vedin noin 20 grammaa hiilaria. Ja sitten 20 grammaa vedin sitten vähän ajan päästä, se taas alkoi imeytymään hyvin, että kun se monesti semmoista, että jos vedään heti paljon, se ei ala imeytymään. Ja sitten mä vedin sen jälkeen vielä 50. Niin sitten se on jotenkin taas taikajuttu, että alkoi voimat löytyä. Niin kyllä mä vedin keulalla yhden australialaisen kanssa ja sitten mehän saatiin sen kiinni, se Fredin siellä ihan mutta sitten se on ollut semmoista koko ajan taistelua, että kun kaveri vai en mä tiedä, se on vähän ylimielinen tai en mä tiedä mitä se niin sehän meitä oltiin 4 ja sitten alkoi se viimeinen mäki, se on semmoinen polku, 15 kilsainen maali ja se on semmoista polku ylämäkeä jyrkkä, semmoista yli 20%, semmoista. Se ei ole kovin pitkä, se olisiko ollut joku 800 metriä, niin, ja sitten se välitasaantele menee sitten taas seuraa 800 metriä. Niin se meni mun eteen siellä single trackilla ja mä en päässyt siitä ohi. Ja 2 karkas meidän porukasta. Mutta sitten kun päästiin välitasaantele, niin mä sain sen Fredin tiputettua viimeisen mäkeen. Mä tiesin, että se on kova taso ajaa ja mä mietin, että se varmaan ajaa kiinni. Mutta sitten alamäessä latasin kaikki mitä löytyi. Ja nämä 2 kuskia ne karkas ihan kauas. Ja viimeinen joen ylitys, niin mä joen ylityksessä mä sain sen kiinni yhden niistä. Ja mä vedin niin kova siihen joen ylitykseen, että mä melkein kaatoin se toisen, se kaatoi siihen jokeen. Mutta silleen ajetin kiinni ja kilometrin ne maalle mä sain ne kiinni ne 2 käytännössä. Ja no loppukirisahan vanha perinteinen penkkikiri pojat jäi 2, niin 18 mä olin lopulta joo. Mut siis semmoinen todella hyvä kisa ja hienostihan se tietenkin järjestetty ja kaikki, että noin iso tapahtuma. Mutta sanotaan näin, että kyllä se että ei se pelkästään, jos ei kilpaile ja pelkästään yritä selviytyä, niin se on oikeasti raaka. Ja varsinkin ne mäet, että kun se matka voi olla semmoinen, että vaikka olet ajanutkin 400 kilsaa ja semmoisia matkoja, mutta kun siinä tulee lähempänä 4500 nousumetriä,
Niin, ja sitten se kulutuksen määrä on aika raaka, kun mulla meni 12, vähän päällä 12 000 kaloria, niin kyllä ei sitä niin syömällä ei saa niitä kaloreita niin silleen niin alas. Et silleen, että se on niin kuin, vähän niin kuin omanlaista autopilotilla on mentävä siinä vaiheessa enemmän. Niin kuin. Mutta kyllä just, että pitkät, jos semmoisia tipsejä mitä haluaa, niin kuin pitkät matkat tai niin kuin ylipitkät tämmöisiä reenamiset ja sitten just, että se on, niin pitäisi olla sitä niin kuin semmoista nopeusvaihtelua, tehovaihtelua, että se tulee semmoista, niin kuin, tai niitä intervallin tekemistä, koska sen huomaa, että jos sulla on tämmöistä tasaista jauhamista, niin vaikka sä pystyisit ajaa sen läpi, mutta se suuri ongelma, kun siellä on niitä semmoisia tyyppejä, jotka innosti vähän liikaa, ne iskemäkeen ja sun ei tarvitsisi kuin minuutti kestä sitä tehoa. Ja sitten taas se, kun se aina tulee niitä minuutti-isku, puoli minuutti-isku ja semmoista, niin sitten kun sä tiput sitä porukasta, yksin sulla ihan täysin mahdoton ajaa, koska se on, niin kun sä välillä tarvitset tasaisella niin sitä niin vähän lepoa ja semmoista, niin yksin sä et tyyliin niin pysty ajaa sen läpi. Ja sitten niin kun, jos sä jäät odottamaan seuraava porukka, sä aina menetät paljon aikaa. Et siellä niin tietenkin aina sopiva porukka löytyy, mutta sitten taas jos sä et kestä sitä niin tehovaihtelua ja nopeusvaihtelua, seuraava porukasta löytyy taas semmoinen, joka iskee taas kerran ja sä tiput seuraavastakin porukasta. Et niin se on semmoinen tipsi, että kannattaa niitä tehdä, niitä semmoisia minuutti, 2 minuutin vetoja, kun ne ei ole niin isoja eikä niin ylikovia iskoja, mutta et niihin pitää, niin kuin, että pysyt edes peesissä tai rako mahdollisimman pieni. Ja sitten niin se lasku on semmoinen, että se on, niin kuin, jos ei osaa laskea, siellä ottaa niin paljon sitä aikaa. Ja se vielä, että minä niin sut ok laskemaan, mutta minä kyllä pyrin välttämään niitä isompia riskejä, mutta kun sieltä löytyy semmoisia, jotka oikeasti, no niillä varmaan niin se on niin kisa, tuntuu, että elämän viimeinen kisa, että ne ottaa niin semmoiset riskit, että ja sitten oikeasti niitä on monesti on hankala ajaa kiinni, koska jos rako tuleekin siihen 10 sekuntia, niin 15, niin sitten se on jo niin kuin, siinä oikeasti ajamista kiinni, että se on, mutta ja sitten ravinto, se on tärkein varmaan niin kuin tuolla matkalla, että ravinto on semmoinen, että pakko hyvin osata syödä tankata ja sitten se varsinainen tankkaaminen, sehän niin kuin, ei tuolla matkalla ei auta mitään, että vaikka olet syönyt niin kuin 20 000 kaloria niin kuin viimeisen 2 päivän aikana, ei se kuitenkaan auta sua, koska ei se kroppa pysty niin kuin säilyttämään noin paljon ja se tärkeää, että sä syöt oikein kisan aikana. Sehän se on melkein niin kuin tärkein. Ja sitten sen niin kuin huomasi monilla, että monilla tietenkin ei varmaan nälkä ja ne venyttää sitä syömistä myöhemmälle ja sitten tuntuu, että no niin, nyt on pikkusen nälkä, alan syömään 3 tunnin kohdalla. Mutta se on vähän liian myöhäistä, kun sitten kaveri 6 tunnin kohdalla jo ihan tyhjä. Ja sitten kuitenkin tuommoinen kun kestää niin 11-12 tuntia, niin kyllä se on omanlaista taistelua. Mutta joo, että 18 oli ja hieno kisa, ei se niin siitä pääse yli ja kyllä aina parempaa olisi toivonut, mutta kyllä niin kuin, se olisi kyllä hieno joskus ajaa top 10, niin se olisi. Koska siellä on kuitenkin niin kuin, sanotaan top 30, ne on joko nykyisiä ammattilaisia, siis ihan VT-tason kuskia tai entisiä niin kuin VT-tason kuskia, että se on todella kova. Kyllä joo, ja siis hienosti perkasit sen ja varmasti kuulijat ja katsojat saa tuosta niin kuin hyvää ideaa, että minkälaista se on ja mitä se vaatii. Ja musta tuntuu, että tämä aihe saattaa kiinnostaa niin paljon, että tulevaisuudessa voidaan hyvin käydä läpi niin tarkemmin vähän kalustoa ja vielä ruokapuolta ja muuta. Että tässä on erilaisia juttuja itsekin speksailuja tehnyt ja varsinkin tuo niin kuin ravinnon saanti, niin just oli, mistä ajattelin sullekin sanoa, en vielä itse asiassa edes sanonut ennen tätä, mutta just niin kuin, esimerkiksi YouTubessa tulee paljon näitä tämmöisiä trendaavia haasteita jossain, missä jengi syö 10 000 kaloria ja yrittää
polttaa 10 000 kaloria ja se tuntuu hirveän vaikealta, niin totta kai se on varmasti vaikeaa niin kuin ihan niin kuin yhtäkkiä tehdä, mutta sitten taas kun suhteuttaa vaikka noihin sun tai meidän suorituksia tuolla gravel-kisoissa, sulla vielä isompana kuskina se kulutus on isompaa, niin sitten siinä voi niin kuin lyödä pöytää semmoisia lukuja, että okei, että se oli 12 000 kilokaloria, meni nyt tähän kisaan, että semmoinen challenge siihen, mutta että se ehkä antaa myös sitä kuvaa ihmisille, että mitä tuommoinen suoritus sitten oikeasti vaatii. Joo, hyvä. Me varmaan aletaan liukumaan vähän kohti tässä loppua, mutta ja paljon on ollut asiaa ja tämän gravelin ympärillä on tarkoitus rakentaa tässä vähän juttuja tämän podinkin osalta ja katsotaan mikä katsojia ja kuuntelijoita kiinnostaa, niin toteutetaan sitten niiden pohjalta. Meiltä varmasti löytyy jotain mielipidettä ainakin ja toivottavasti ehkä vähän tietoa ja taitoa, niin palataan niihin sitten, mutta ehkä loppuun, niin minkälaisia suunnitelmia Vladilla on loppukautta ajatellen ja tulevaisuutta, ja tässä on kohta tarkoitus meikäläistenkin tavata ihan kasvotusten, kun tuolla kisoja tulossa Baltic Chain Touria ja muuta, mutta mitä muita kisoja ja tavoitteita on vielä loppukaudelle tiedossa? No tässä niin seuraavana viikonloppuna mulla on se niin Halmstadi Graveli ja 3-päiväinen käytön se kisa, niin siellä on se prologi ja toisena päivänä se on niin Gravel World Series ja se on samalla myös Pohjoismaiden mestaruuskisat ja niin se on niin semmoinen ja 3. päivä se on niin Ruotsin kappi Graveli. Niin käytännössä sitten siinä on myös se niin overalli, eli niin tai siis tämä kokonaisaika myös näistä kaikista ja se on semmoinen seurannan vuoro se sitten, niin kuin mainitsitkin, että se Baltic Chain Tour on seuraavana 3-päiväinen 4-etappinen niin maantiekisa niin tuossa Latviassa ja Virvossa ja se on niin seuraava ja tarkalleen en tiedä vielä, mutta pyrin sille päästämään myös Red Bull Vikingin tapahtuma. Se on siellä Saarenmaalla, sitten se on seuraava viikonloppu. Jos muistan oikein 38. Se on seuraava gravel-tapahtuma. Se on hienosti järjestetty. Se on semmoinen, jos muistan oikein, joku 3,5 kisaa ja se on 3-etappinen yhdessä päivässä ajetaan. Semmoinen ja kerran 2 vuodessa järjestettä semmoinen tapahtuma ja Red Bullihan järjestää. Niin on hieno tapahtuma, niin kannattaa jos vähänkin innostusta ja kiinnostusta ja kaikkea suht halpakin yleensä mennä sinne siihen nähden, että minkälaiset vastapalvelu saa järjestältä ja ruoat ja kaikki muut, niin kannattaa siihen niin ehdottomasti, jos on kiinnostusta ja muutenkin, jos ei ole aikaisemmin käynyt niin Saarenmaalla ja nyt ei mikään mainos niin omalla tavalla puhe, mutta kyllä jos vähänkin kiinnostusta sinne kannattaa ilmoittautua ja suht lähellähän se Tallinnasta joku, mitä se on 3 tunnin varmaan jo matkayhteensä menee. Ja sitten no syyskuun kalenteri on hyvin auki, mutta todennäköisesti suht vähän maantiekisoja enemmän niinku graveille, jos semmoiset onnistuu. Ja jotakin Belgian Waffle graveilitahan ne on, siellä Belgiassa on ja Hollannissa on jotakin gravelleita ja semmoinen kiinnostus ja sitten toivon mukaan, että gravelin MM-kisat ja mahdollisesti sitten EM-kisat siellä syyskuun loppupuolella, mutta sanoisin on vielä niinku sille jos lasken, niin uskon 15 kisapäivä tälle vuodelle, jos 15-20 jos saisi ajettua, niin se olisi kovaa. Mutta elokuukalenteri ihan täynnä ja elokuun loppupuolella koulutkin alkaa ja varmaan sekin omalla tavalla rajoittaa tämmöistä kisaamista, mutta kyllä mä kuitenkin niin haluaisin niin kiertää just se syys-lokakuu ja pakkohan niitä kisoja ajaa, jos
haluaa niin MM-kisoissakin suht hyvä sijaan niin saada. Ja reitti ei mikään mahdollisesti sopiva itselle tänä vuonna niin MM-kisoissa. Kuitenkin se on parempi kuin se alkuperäinen Nitsassa. Se olisi ollut ihan Mä olisin voinut ottaa Nitsan reitin. Niin, Nitsa olisi aika mäkinen, mutta se kuitenkin ei, kyllä siellä Hollannissakin mäkiä riittää, että kun se on siinä niin Sittardin alueella, niin siellä niin sitä mäkeä riittää, että se ei ole niin tasainen kuin moni luulee, että vaikka ne, jotka Hollannissa käyvät, se on ihan tasaista, niin se on vähän eri Hollantia, se on siellä rajalla ja Saksan rajalla, niin se on vähän niin kuin erilaista, mutta joo, EM ja MM-kisat. Jonkinlaiset kuviot on myös niin kuin ratahommissa, eli niitä tunniennätyksiä semmoisia, mutta saa nähdä, että niin kuin jääkö ensi kaudelle tämä kuvio, koska kuitenkin on ollut nytkin kausi suht pitkä ja silleen, niin kuin, ei se niin kuin mikään mahdoton, mutta on huomioon, että kulku on hyvin vaihteleva ja pitää saada niin kuin jotenkin se tasaisempi kulku. Ja, niin se tässä vähän niin kuin semmoista haastetta omalla tavalla, mutta kyllä joo. Kyllä. Semmoiset kuviot. Kyllä. Joo, mielenkiintoista ja sullakin monta rautaa tulessa niin kuin jo muutenkin opiskelut ja työt vielä ja niiden yhdistäminen tuollaiseen huipputekemiseen, niin se on kyllä aina täytyy hattua nostaa, että miten niin onnistuu kaikki ja niin kuin ei ainakaan niin kuin itselläkin joskus, jos on jotain kysyttävää ja muuta, niin vastaukset tulee niin kuin nopeiten, mitä niin kuin yleensä on tottunut, että muilta saattaa vähän kestääkin, niin se on kyllä hienoa ja arvostettavaa toimintaa ja toivottavasti päästään EM ja MM taas yhdessä ajamaan ja katsomaan, niistäkin voidaan sitten mahdollisuuksien mukaan tehdä taas vähän jonkunnäköistä sisältöä, jos se semmoinen kiinnostaa, mutta joo, musta tuntuu, että tämä jakso alkaa lähestyä kohti loppua ja kiitokset jo tässä vaiheessa Vladi sulle, että tulit mukaan ja tässä varmasti aiheita riittää ja tämä on vaan tämmöinen pieni esittely ja kosketus meidän juttuihin ja sun juttuihin varsinkin, mutta jos sulla on loppuun vielä jotain yhteenvetoa, mitä haluat heittää, tai voisit itse asiassa heittää jonkun semmoisen lyhyen ja ytimekkään vinkin kaikille, ja nyt saat sit mainostaa myös omia juttuja tässä, mutta semmoinen lyhyt ja ytimekäs vinkki vielä loppukesän gravel-tapahtumia, on se sitten elitelähdössä tai ihan vaan selviytymiseen niistä tuommoiselle peruskuntoilijalle, niin heitä joku vinkkiä, jos on jotain someja tai muita, mitä haluat mainita, niin nyt sana on vapaa sen osalta. No joo, ei siis, mitä mä voisin sanoa, että kun niin kuin mainitsitkin, että täällä niin kuin itsellä niin kuin työt ja koulut ja kaikki muut, niin sanotaan näin, että myös, että suuri on varmaan niin kuin myös haaste sen matkustaminen, kun Oulusta aina matkustelee ja autoratissa ajelee, niin se on tämmöinen Vladi-manifesti, että jos meidät kilpailee, niin ole valmis siihen, että matkustat paljon ja ajat autoa paljon. Ja, niin, kun se on selvästi monilla se ongelma, kun ajaa 500 kilsaa johonkin kisamatkalle, niin selvästi iso este ja selityksiä aina tulee. Ja sanoisin näin, että vähemmän selityksiä ja jos vähänkin niin kuin omalla tavalla hipsuttaa ajatusta niin, ja polttele päästä kisaamaan, niin ehdottomasti kannattaa lähteä ajamaan ja riippumatta tasosta ja riippumatta niin kuin kunnosta, että kyllä se niin kuin kuitenkin gravelihan on siitä just mukava, että sun ei tarvitse olla niin kuin siellä niin kuin, vähän niin kuin maantiellä, jos sä oot vähänkin huonossa kunnossa, niin jos sä tiput sitä pääporukasta, sulla on aika pitkä matka ajaa sitten niin kuin perällä, niin tässä tapauksessa sinun annetaan mahdollisuus ajaa loppuun asti. Se on omanlaista niin kuin suorittamista. Sä taistelet itseään kanssa. Et se on niin kuin, siinä mielessä niin kuin, mukavaa ja
mukavampi kuin tuo maantiepyöräily siinä mielessä. Ja ei mulla siis sille muuta. Ja jos sille niin kuin sanoitkin mainosta, niin tietenkin jos pyöräilyvalmennus kiinnostaa, niin saa ottaa yhteyttä, kun itsekin valmennaja. Jonkin verran urheilijoita täältä löytyy ja eri tason urheilijoita ja löytyy myös niin kuin triathlonistia ja eri tason urheilijoita valmenna ja jos siihen on haluat kehittyä, niin ehdottomasti saa laittaa mailia ja suoraan olla yhteydessä ihan mitä vaan. Kyllä. Joo, ja siitä on kuullut jopa valmennettavilta, että Vladi osaa hommansa ja on menty oikeaan suuntaan, niin voin lämpimästi suositella myös sitä, ja tietoa ja taitoa kyllä löytyy. Ja Instagramista nyt ainakin sitten tavoittaa ja niin sitä kautta varmaan muistakin kanavista. Mutta joo, tämä alkaa varmaan olemaan tältä erää tässä. Mä kiitän Vladia ja katsojia ja kuuntelijoita, ja jos heräs kysymyksiä tai ehdotuksia aiheeseen liittyen graveliin tai haluatte kysyä Vladilta jotain tai antaa meille kysymyksiä graveliin tai ylipäätään mihinkään maantiepyöräilyyn tai treenaamiseen liittyen, niin somet löytyy kyllä sitten tuolta ja saa olla yhteyksissä, niin me mielellään vastataan niihin ja otetaan myös näitä ehdotuksia vastaan ja koitetaan toteuttaa mielenkiintoista sisältöä myös kaikille kuuntelijoille. Mutta jos ei tällä erää muuta, niin kiitos Vladille ja kiitos kuuntelijoille ja katsojille, niin palaamme taas uusia juttujen parissa. No niin, kiitoksia. Kiitos. Morjes.